Aihe, eli lainanottajaksi esteet gurulle. Ja kuten aikaisemmin kerrottiin, niin tosiaan tässä on minä, Olavi Vuorimaa, laina-asiantuntijana kertomassa tästä tarkemmin, miten tämä lainahakuprosessi menee, sekä sitten Suomen maajohtaja Matti Vansseen. Eli... Jes, tosiaan tänään olisi tarkoitus vähän käydä sitä läpi, että mitä se tarkoittaa olla lainanottajana esteet gurulla ja miltä se lainan hakemisprosessi näyttää, kuinka helppoa se on ja miten me voidaan ennen kaikkea auttaa siinä, että ei olla pelkästään vaan siellä toisella puolella pöytää. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin sivutaan vähän tämmöistä terminologista asiaa. Ensinnäkin monet on sitä meiltä kysynyt, että mitä tarkoittaa vaihtoehtoisrahoitus ja mitä eroa sillä on esimerkiksi pankkirahoitukseen ja mitä esimerkiksi me tehdään, mihin väliin me pudotaan niin sanotusti. Ja käytännössä vaihtoehtoisrahoitushan tarkoittaa, että oikeastaan kaikkea pankkirahoituksen ulkopuolista rahoitusta. Sinne lukeutuu venture capital sijoitukset, oman pääoman ehtisit sijoitukset ja vastaavat. Ja esimerkiksi vaihtoehtoisrahoituksen tämmöisen sateenvarjon alle muun muassa putoaa sitten hyvänä esimerkkinä joukkorahoitus myös, jonka muoto, vaihtoehtoisrahoituksen muotoa me edustetaan ja tehdään nimenomaan kiinteistövakuudellista joukkorahoitusta, jos näin halutaan se asia ilmaista. Eli tosiaan niin se, minkä takia mekin ollaan olemassa, sille on montakin eri syytä varmasti ja jokaisella on eri vastaus riippuen keneltä kysytään. Mutta meillä on tarkoitus olla muokkaamassa sitä rahoitusmarkkinaa silleen, että tehdään siitä ennen kaikkea helpompi pääsyinen lainanottajille. Ei olla tosiaan niin kuin sanottu äsken, että vaan siellä toisella puolella pöytää ja keksitä tekosyitä, miksi sanotaan kyllä tai ei, pääasiassa ei, vaan oikeasti koitetaan miettiä sen laina-asiakkaan kanssa, että miten me voitaisiin oikeasti toteuttaa se laina ja miettii sillä tavalla, että se olisi oikeasti se laina asiakkaan kannalta fiksu ratkaisu ja että se tukee sen liiketoimintaa. Yes. Eli kun mennään tähän juuri niin vaihtoehtoislainoihin versus joukkorahoitus ja sen eri muotoihin, niin nyt voitaisiin vähän tarkentaa sitä kokonaisuutta. Eli kuten Matti hyvin tuossa alustikin, niin tämä vaihtoehtoislainaosio, siihen sisältyy montaa eri muotoa, joista yksi on joukkorahoitus. Eli joukkorahoitus itsessään myös jakautuu moneen erityyliseen vaihtoehtoon. Pähkinänkuoressa joukkorahoitushan on se, että haetaan rahoitusta isolta joukolta sijoittajia. Ja esimerkkinä Esteet Guru on se markkinapaikka, jossa tämä lainanhakija ja sitten nämä rahoittajat eli sijoittajat kohtaavat toisensa. Jos mietitään joukkorahoitusta ja mitä se jakaantuu eri kategorioihin, niin lainamuotoinen joukkorahoitus tai vertaislainaus on se, mitä Esteet Guru tekee. Ja juurikin tämä vakuudelliset lainat, eli niin kuin diasta näkyy, se on alleviivattuna. Sen lisäksi lainamuotoiseen joukkorahoitukseen voi kuulua vakuudettomat lainat sekä laskurahoitus. Ja tosiaan tämä termi vertaislainaus, eli peer-to-peer lending, yleensä viittaa sitten tähän, kuluttajat rahoittaa sitten toisiaan suoraan. Eli se on niin kuin omansa sitten tässä lainamuotoisessa joukkorahoituksessa. Ja yleisterminä Euroopassa P2P-lending, niin siihen myös kuuluu tämä lainamuotoinen joukkorahoitus. Tämän lisäksi on olemassa joukkorahoitusta myös osakeantimuotoisena, eli sijoitusmuotoinen joukkorahoitus, sekä sitten tällaiset, jotka on hyvinkin tunnettu esimerkiksi Kickstarter tai Indiegogo, eli tuotteen ennakkomyyntiin. Sopii ehkä startupeille enemmän tai sitten ihan puhtaasti hyvän tekeväisyyttä. Eli kerätään sillä jonkun platformin kautta johonkin tiettyyn tarpeeseen sitten rahoitusta. Ja kuten tässä, kun puhutaan vaihtoehtoislainoista versus pankkilainoista, niin tässä ehkä kärjistettynä hieman tätä kokonaisuutta, mutta tarkoitus on tosiaan ehkä tuoda esille ne erot siinä kokonaisuudessa. Eli vaihtoehtoislaina, esimerkiksi Esteet Guru Finland Oy:n tarjoama markkinapaikka, niin tämä usein se ero, mitä asiakkailta tulee, minkä takia monet haluaa hyödyntää meitä, on se, että perinteinen pankkirahoitus voi olla hyvinkin hidasta ja tehotonta ja eriarvoista. Ja täällä me tarkoitetaan sitä, että rahoitusneuvottelut voi kestää hyvin pitkään,
se päätöksenteko voi olla hyvin, hyvin hidasta tai hyvin, hyvin pitkään kestävää, ja se, että kaikki asiakkaat ei saa sitten sitä rahoitusta niiden hankkeisiin. Et monet asiakkaat on viimeisen vuoden aikana ihan sanoneet suoraan, että luottokriteerit on tiukentunut entisestään. Rahoitusala on aikamoisen murroksen alla parhaillaan, ja omalla tavalla me halutaan tarjota siihen ratkaisuun. Ja jos katsoo perinteistä pankkirahoitusta, niin usein siellä on rajattu se rahoituksen saatavuus, eli asiakas riippuen sen koko luokasta, niin katsotaan aika tarkkaan sen tasetta ja sen koko luokkaa. Usein kun puhutaan pienten keskisuurten rahoituksesta, niin siellä ei ihan hirveästi ole tilaa kertoa sitä yrittäjän omaa tarinaa. Eli mikä sen historia on, mikä sen tausta on, miksi jotain hanketta haluaa viedä eteenpäin ja mikä on se, minkä se näkee siinä hyvänä. Ja usein fokus on sitten tällaisissa luottoluokituksessa ja statistiikassa. Eli katsotaan jotain tiettyjä key rationeita, jonka perusteella sitten tehdään se päätös. Ja usein se ei ole se yhteyshenkilö, joka pystyy hirveästi vaikuttaa siihen, vaan ne tehdään sitten keskitetysti jossain luottokomiteassa. Ja kuten sanottu, niin aikaa vievää byrokratiaa, niin usein se on sitten, voi olla aikamoista jumppaamistakin. Ja haluan tähän totta kai tarkoittaa sitä, että pankkirahoitus ja pankkilainoitus on äärettömän tärkeä ja hyvä tarjonta, mitä Suomessakin siihen on, mutta kuitenkin se ei ehkä nykypäivänä palvele samalla tavalla tätä markkinaa kuin mitä se on esimerkiksi parikymmentä vuotta sitten tehnyt. Ja todennäköisyydet on, kun kuuntelee asiakkaita ja lukee uutisia, että se tuskin tulee helpottumaan siitä, mitä se tänä päivänä on, vaan päinvastoin näyttäisi painopiste olevan se, että se siirtyy yksityiselle markkinalle. Lainanottajaksi Esteet Gurulla. Eli miten Esteet Guru toimii? Esteet Guru on Euroopan johtava markkinapaikka lyhytaikaisille kiinteistövakuudellisille PK-yritysten lainoille. Eli käytännössä meillä on markkinapaikka, joka toimii netissä, osoite on www.esteetguru.co, jossa me yhdistetään se lainanottaja ja sijoittaja. Ja tuosta näkee vähän numeroitakin, meidän kotisivulla on päivitetyt numerot, meillä koko ajan toiminta kasvaa, mutta pähkinänkuoressa 2014 vuonna perustettu yhtiö, alun perin Tallinnassa, Virossa, nykyään toimii 7 eri maassa, viimeisimmät lisäykset on Suomi ja Saksa, ja niin meillä on nykyään reilu 75 000 sijoittajaa, yli 300 miljoonaa hankkeita rahoitettu meidän markkinapaikan kautta, ja keskimääräinen tuotto sijoittajille on ollut 11,48% per vuosi. Esimerkkinä konkreettisesti, että miten tämä toimii, me ollaan tehty tähän tämmöinen pieni esimerkki, että miten se prosessi siinä lainahaussa etenee. Eli jos pienellä ajatusleikillä lähdetään liikkeelle, niin tässä on Tuomas. Hän omistaa tällaisen keskikokoisen kiinteistökehitysyhtiön, ja hän haluaisi lähteä saneeraamaan kerrostaloa. Tuomas on löytänyt tämän vanhan kerrostalon. Hän on vähän katsonut siitä, että millä hinnalla hän saisi sen ostettua, ja hän toteaisi, että hän pystyisi saneeraamaan ja myydä sen voitolle. No, Tuomas lähestyy perinteisesti pankkia, muutama eri pankkia, saa 2 negatiivista luottopäätöstä, ja perusteena siellä on, että hänen yhtiönsä on toiminut vain 2 vuotta, tasasta kassavirtaa ei ole, ja vakuus vaikuttaa korkeariskiseltä pankin näkökulmasta. Tämän lisäksi hän on mennyt 1-2 kuukautta odotellessaan rahoituspäätöstä. Tuomas ottaa yhteyttä Esteet Guruun. Eli hän lähtee etsimään markkinoilta, että mitä muita vaihtoehtoja on kuin se pelkkä pankki. Hän löytää meidän sivut. Ei muuta kuin täyttää siihen vähän arvoa, että mikä on vakuuden arvo, paljonko hakisi rahoitusta, mikä laina-aika on, laittaa omat yhteystietonsa ja odottaa, että me otetaan yhteyttä. No, me ollaan katsottu se keissi tässä vaiheessa läpi, hypätään ajassa vähän eteenpäin, me ollaan tutustuttu Tuomakseen, me ollaan tutustuttu hänen yhtiönsä ja me ollaan tutustuttu hänen kohteeseensa. Me ollaan huomattu, että tämä kohde on rahoituskelpoinen, se voi sopia tähän meidän platformille ja me lähdetään sitten valmistelee hanketta keräykseen. No, siinä vaiheessa, kun rahoitusehdosta ollaan päästy yhteisymmärrykseen, Tuomas on hyväksynyt ne, ja lähdetään sitten valmistelemaan sitä keräykseen, niin lainakeräys siirtyy meidän markkinapaikalla keräykseen. Eli esteetguru.co-osoitteessa on nähtävillä kaikki avoimet ja kerätyt lainat. Silloin meillä rekisteröityneet sijoittajat pääsevät tutustumaan siihen projektiin tarkemmin. Ja meillähän se minimisijoitus on vain 50 euroa per projekti. Eli hyvin matala kynnys päästä mukaan. Laina rahoitetaan parhaillaan täyteen tunneissa. Eli kun puhutaan meidän volyymeista, niin tällä hetkellä me ollaan kerätty jopa 4 tunnissa reilu 1 miljoona euroa rahoitus.
Eli kertoo siitä, että sijoittajilla on selkeä kysyntä tällaiselle kiinteän koron tuotteelle, ja samalla tavalla tämä lainan kerääminen Esteet Gurun kautta on hyvin tehokasta tälle lainanottajalle. Ei tarvi viikko- tai kuukausitolkulla odottaa, että kiinnostaako se sijoittaja. Jos me ollaan tehty siitä, katsottu se kokonaisuus, nähty, että se hinnoittelulla saadaan siihen, se sopii meidän sijoittajakriteeriin, niin todennäköisyydet on se, että se kerääntyy muutamassa päivässä ja parhaillaan tosiaan tunneissa. Tuomas lisää oman rahoitusosuuden tähän kerättyyn lainan lisäksi ja ostaa tämän kyseisen saneerattavan kerrostalon. Parhaalla etusijalla oleva kiinteistökiinnitys haetaan silloin sijoittajien lukuun, eli Esteet Gurun sijoittajien lukuun. Ja kohteen saneeraus saadaan aloitettua. Vuoden kuluttua kohde on onnistuneesti saneerattu ja myyty. Tuomas maksaa kerätyn pääoman sekä laina-aikana muodostuneen koron takaisin sijoittajille. Jäljelle jäävä osuus on Tuomaksen katehankkeesta. No, miten tämä rahoituksen määrä sitten käytännössä lasketaan? No, tässä on avattu esimerkkinä tämä meidän kehityslainatuote. Kehityslainatuote on laina, jossa me tarjotaan rahoitus ihan sitä tonttia vasten, sekä sitten kun se työmaa etenee. Eli kun työmaan valmiusaste kasvaa, niin silloin me otetaan siitä päivitetty arviokirja tai arviolausunto riippuen kohteesta, ja sitten sitä mukaan me pystytään tarjoamaan siihen lisärahoitusta. Eli me olemme tässä vaiheessa, tässä esimerkissä, neuvotelleet asiakkaan kanssa heti alkuun, kun hanketta lähdetty viemään eteenpäin, että okei, me voidaan tähän rahoitus tarjoa, kun tonttia vasten rahoitetaan, niin rahoitus- tai lainoitusaste on 50%, ja sitten mitä valmiimmaksi kohde menee, niin sitä suuremmaksi se rahoitusastekin voi nousta. Eli tämä LTV voi nousta sinne tässä tapauksessa 72%. Tämä lainoitusaste LTV tarkoittaa siis sitä, että jos kohteen arvo on esimerkiksi 100 000 euroa, kuten tässä vaihe ykkösessä on, niin jos se LTV on rajattu 50%, niin maksimilainasumma, mitä meidän markkinapaikalta sitä tonttia vasten voidaan hakea, on 50 000 euroa. Ja kuten tässä esimerkissä näkyy, niin kun se hanke etenee, niin myös tämä LTV nousee. Eli me pystytään hyvin joustavasti katsoa siihen heti jo alkupäässä rahoitusneuvotteluja se, että mikä se maksimi LTV on ja missä vaiheessa sitä se nousee. Ja omalla tavalla rakentamisessa on aina omat riskinsä, joka on sitten se peruste siellä taustalla, että alussa se on hieman pienempi, mutta loppua kohden nousee. Ja tässä kyseisessä esimerkiksi tämä hyvin tyypillinen lainahanke meillä, niin sen mukaan kun se arvo nousee, sen mukaan sitä lisärahoitusta voidaan saada. Eli tuossa vaihe nelosessa, kun kohde on lähestulkoon valmis, niin se vakuuden arvo on arvioitsija arvioinut 350 000 euroon. Se maksimilainan määrä meiltä on meidän kautta haettu on 250 000 euroa ja se lainoitusaste eri tämä LTV on 72%. No, hypätään sitten konkreettisiin esimerkkeihin. Eli numeroiden valossa Matti voisi ehkä vähän taustuttaa Suomen puolen toimintoa viime vuodelta ja tältä vuodelta, niin saada vähän osviittaa, että missä tänä päivänä mennään. Jes, eli tosiaan niin se, että vaikka ollaankin äskettäin tultu markkinoille, niin ollaan jotain jo saatu aikaan. Eli viime vuoden puolella rahoitettiin jo 18,6 miljoonaa Suomeen. Ja nyt sitten alkuvuosi on lähtenyt aika lennokkaasti käyntiin, kiitos meidän laina-asiantuntijoiden, ja tarkoittaa sitä, että taisi tammikuu olla Suomen osalta 2,33 miljoonaa ja helmikuu 3,88 miljoonaa, joka meikäläisen laskujen mukaan tekee noin 6,2 miljoonaa. Ja nythän meillä on vielä kaiken lisäksi sitten täyteen sijoitettu ja kerätty 2,4 miljoonaa tähän kuuhun, joten tämäkin kuu näyttää varsin hyvältä ja tullaan tekemään todennäköisesti ihan fiksun näköinen kvartaali. Eli tämän vuoden tavoitekin on rahoittaa 40 miljoonaa, eli niin sanotusti rahaa on tarjolla, kunhan löydetään hyviä hankkeita. Juurikin näin. Et siinä on pähkinänkuoressa tämä toiminta. Ja kuten sanottu, tosiaan tämä meillä aika alkuvaiheessa vielä tämä Suomen markkina, eli iso osa näistä esimerkkeistä, mitä me käydään nyt, on Viron päästä, mutta siellä on myös yksi suomalainen hanke, ja kuten sanottu, niin sitä mukaan kun ne kohteet valmistuu Suomen päässä, niin sitä mukaan pystytään sitten myös niitä jatkossa esittelemään. Mutta tässä on esimerkki laina kaksivaiheisesta kehityslainasta. Eli kehityslaina on tuotteena sellainen, että lähdetään rahoittaa tällaista rakennuttamista. Se on yhteensä olista 20 000 euroa, korko oli 9,
laina-aika 12 kuukautta ja LTV, eli tämä lainotusaste 68. Ja tämä laina tosiaan on maksettu takaisin. Tämä oli lähtökohta, miltä tontti näytti, ja tältä näytti lopputulos. Eli siinä on yksi esimerkki. Toinen esimerkki on Pärnystä, eli vastaavasti kehityslaina. Tässä taas lainalla ostetaan vanha kiinteistö ja aloitetaan saneeraus. Siinä lainan määrä oli 350 000 €, korko oli 11% per vuosi ja laina-aika 18 kuukautta. Ja tässä on tämä PLTV 63%, niin tämä P tarkoittaa projected LTV, eli tämä arvioitu lainoitusaste, että mihin se voi nousta tämän lainan ajan kokonaisuutena. Tämäkin laina on jo maksettu takaisin, kun sitä kohdetta lähdettiin remontoimaan, se näytti tältä, ja tänä päivänä se näyttää tältä. Eli omaa tavalla päästään vähän siihen ytimeen, että mitä tämä rahoitus konkreettisesti tekee. No, tämä on yksi työkalu perinteisen pankkirahoituksen lisäksi, jolla pystytään tuomaan niin saneeraamaan vanhoja kiinteistöjä nykypäivään tai tehdä puhtaasti uudisrakentamista. Tässä on perinteinen käyttöpääomalaina Helsingistä. Meillä oli asiakas, tarvitsi käyttöpääomalaina edistääkseen uusia kiinteistöhankkeita. Vakuutena toimi vastavalmistunut asunto Laajasalossa. Vakuuden arvo oli 264 400, laina, mikä siihen pystyttiin myöntämään, oli 171 860. Eli lainoitusaste, LTV, oli 65%. Laina-aika oli 12 kuukautta. Takaisin maksu. Tämä laina on maksettu jo kokonaisuudessaan takaisin sijoittajille. Asiakas myi asunnon uudelle omistajalle ja maksoi Estate Guru-lainan takaisin sijoittajille myynnin yhteydessä. Laina oli asiakkaan käytössä 7 kuukautta. Asiakas maksoi korkoa siihen päivään asti, kunnes laina oli maksettu takaisin. Ja tässä me tullaan juurikin tähän joustavuuskysymykseen. Eli meillä Estate Gurulta lainanottaja voi hakea lainan vaikka 18 kuukaudeksi, ja mikäli hänellä tulee tilanne, että hän pystyy maksamaan sen nopeammin takaisin, se on ihan täysin fine, ei mitään. Sitten vaan katsotaan siihen päivään asti, kunnes rahat näkyy täällä meidän päässä, eli meidän sijoittajilla, niin siihen päivään asti maksetaan korkoa. Ja itse asiassa niin meillä on sellainen linjaus tällä hetkellä käytössä, että meillä ei ole minimikuukausia, mitä laina pitää olla yhtiöllä käytössä. Ja tämä tarjoaa monelle hyvin joustavan ratkaisun, varsinkin kun puhutaan tällaista käyttöpääomaratkaisusta. Markkinoilla muilla toimijoilla usein on jotain minimiaikoja, minimikorkokuluja, sun muita, jotka voi olla näissä. Eli omalla tavalla me halutaan tarjoa se joustomahdollisuus sen lainanottajalle, että hän voi tilanteiden mukaan, ja kun tilanteet vaihtuu, niin sen mukaan sitten maksaa lyhentää sen pois, jolloin se on myös kustannustehokas hänelle. Meillä on lainoissa myös vaihtoehtona, että jos asiakas haluaa esimerkiksi maksaa osan pääomasta pois, niin hän voi sen tehdä, ja silloin jäljelle jääneestä pääomasta ainoasta maksetaan korkoa, ja se lasketaan tosiaan päivittäin. No, Estate Guru -lainat lyhyesti. Meidän lainat jakaantuu käytännössä kolmeen eri lainatyyppiin. Kehityslaina. Kehityslainalla viitataan tällaisiin rakennuttamisen rahoituksiin tai sitten tällaiseen saneeraushankkeisiin. Eli siinä lähtökohtaisesti lähdetään jalostamaan joko tonttia tai keskeneräistä hanketta, voi olla, että ostetaan, tai olemassa olevaa kiinteistöä, ja sitä lähdetään saneeraa. Kehityslaina usein koostuu useammasta vaiheesta, eli saatetaan katsoa, että projektin aika on 18 kuukautta, siihen halutaan rahoitusta vaikka 50%, niin me palotellaan silloin se laina useisiin osiin, niin kuin siinä aikaisemmassa esimerkissä, ja aina kun se vakuuden arvo nousee, niin sitä mukaan me pystytään tarjoamaan lisärahoitusta. Käytännössä miten tämä menee sitten sen hankkeen edetessä on se, että meillä on erikseen, mehän emme sitä kohteen arviota tehdä, vaan me käytetään luotettuja yhteistyökumppaneita Suomessa, muun muassa Kiinteistömaailmaa, joka on yksi Suomen suurimpia välitysliikkeitä, riippuen totta kai sitten, minkä tyylinen se kohde on, että tarviiko se sitten teollisella puolella, saattaa olla enemmänkin sitten tällaiseen teolliseen teollisuuskiinteistöiden arviointiin erikoistuneet tahoja, joita me hyödynnetään, mutta juurikin näin, että me aina tarvitaan kuvia siitä kohteessa, miltä se näyttää tänä päivänä, päivitetty valmiusastetodistus sekä sitten päivitetty arviolausunto tai arviokirja riippuen kohteesta. Ja niillä me saadaan uusi keräys aikaiseksi. Tämän lisäksi meillä on siltalaina sekä käyttöpääomalaina kategoriat. Siltalainarahoitus on tyypillisesti sellainen laina, jossa esimerkiksi on jo alustavasti sovittu kiinteistön myynti
kun se valmistuu, tai siinä saattaa olla joku neuvottelu, joka on käynnissä, mutta siinä välissä halutaan rahoitusta sitten hyödyntää sitä vakuutta ja ottaa sitä vasten lainaa. Eli tämä on aika perinteinen siltalainaratkaisu. Käyttöpääomalaina on sitten meidän kolmas kategoria. Käyttöpääomalainoissa yleensä puhutaan sellaisesta tilanteesta, että asiakkaalla eli lainanottajalla on vakuuksia vapaana, mutta samanaikaisesti he haluaisivat investoida esimerkiksi palkkaa lisää väkeä, ostaa jotain kalustoa, tehdä isompia tilauksia, investoida IT:hen. Se tarve voi olla hyvin monimuotoinen, mutta käyttöpääomalainassa samalla tavalla katsotaan se asiakkaan tarve, kuinka pitkäksi aikaa hän tarvitsee lainaa, minkälaista lainaa, ja sitten käydään läpi, että mikä vakuus on, järjestetään siihen arviointi, ja sen perusteella sitten tarjotaan sitä vakuutta vastaan sitä käyttöpääomalainaa, että yhtiö pääsee kasvaa ja edistää toimintoja. No, lainan ehdot lyhyesti. Lainan ehdot. Me rahoitamme aina kiinteistövakuuksia vastaan. Ja meidän rahoitusaste voi olla jopa se 75% vakuuden markkina-arvosta. Eli kuten aikaisemmin mainitsin, niin tässä me käytetään alan asiantuntijoita sitten, jolta se arvio tilataan. Lainojen vakuuksilla voi olla ensisijaisella tai toissijaisella kiinnityksellä. Eli pääasiassa rahoitamme parhaalla etusijalla kiinteistökiinnityksiä vastaan tai asunto-osakeyhtiön osaketta vastaan, mutta joissain tapauksissa myös, jos siellä on muuta velkaa, niin sitä ei välttämättä tarvitse maksaa pois, vaan tietyissä tilanteissa pystymme myös tarjoamaan toissijaisella kiinnityksellä. Eli esimerkiksi jos on pankkilainaa, pitkää pankkilainaa johonkin kohteeseen, johonkin kiinteistöön esimerkkinä olemassa, ja siihen halutaan vaan lyhytaikaiseen tarpeeseen, niin siinä tilanteessa voi olla, että me pystytään tarjoamaan siihen myös tällä toissijaisella kiinnityksellä rahoitusta. No, hyväksytyt vakuudet. Meille kelpaa vakuuksina asunnot, toimistot, asuinrakennukset, teollisuuskiinteistöt ja tontit. Eli kuten sanottu, ja nimi vähän antaa ymmärtääkin, niin ihan puhtaasti kiinteistövakuudet on ne, mitä me voidaan hyödyntää näissä lainoissa vakuutena. Ja sitten vakuuden ei tarvitse olla lainanottajan omistama. Eli siellä voi olla, että esimerkiksi jos jonkun yhtiön omistaja haluaa henkilökohtaista sijoitusasuntoa esimerkiksi käyttää vakuutena, on hyvin mahdollista, tai muita vastaavia tilanteita. Ja totta kai silloin se vakuuden omistajan tulee ymmärtää, tietää ja hyväksyä lainan ehdot, mutta se on kuitenkin mahdollista. No, jos mennään näihin lyhennysohjelmiin, eli käytännössä meillä on kolme erilaista lyhennysohjelmaa. Annuiteetti, eli tasalyhenteinen laina. Siinä maksetaan ihan perinteisesti lainaa kuukausittain takaisin, eli sekä pääomaa että korkoa. Toisena, varmastikin meidän suosituin tuote, on tämä korkolyhennys kuukausittain, kvartaaleittain tai puolivuosittain ja pääoma viimeisessä erässä, eli niin kutsuttu bullet. Ja tämä sopii varsinkin tällaisiin saneeraus- ja rakennuttamishankkeisiin, koska usein niissä se itse kassavirta ei ole hirveän vahva tai käytännössä olematon sen hankkeen rakennuttamisen aikana, mutta sitten myynnin yhteydessä sieltä tulee sitten, palautuu se pääoma, joten tämä on oikeastaan niin kuin siihen erittäin sopiva malli. Ja sen lisäksi meillä on myös olemassa näitä full bullet-lainoja, eli lainan korko ja pääoma maksetaan kerralla viimeisellä eräpäivällä. Toki ehkä vähän harvinaisempi, mutta kuuluu meidän tuotekategoriaan ja ehdottomasti, jos asiakkaalla on kiinnostus sellaista tehdä, niin ei muuta kuin vinkkiä mulle sitten, niin me mielellään sitten siihen tehdään ja katsotaan sitten tarjous. No, mikä meidän lainojen koko on tällä hetkellä, mitä me voidaan rahoittaa? Meidän lainan määrät alkaa ihan 50 000 eurosta sinne 5 000. Laina-aika voi olla 1-60 kuukautta, eli 5 vuotta, ja korko liikkuu siellä 8-12% välillä. Rahoitusaste on 75%, eli tämä lainoitusaste LTV. Eli kuten sanottu, jos vakuuden arvo on vaikka 1 000 000, maksimilainan koko voi olla silloin 750 000 euroa, ja meidän keräysnopeus on se 1-2 viikkoa. Ja siihen totta kai vaikuttaa tämä, mihin tämä korko asettuu, minkälainen yleisesti on sen hetkinen tilanne markkinapaikalla, eli se vaihtelee päivittäin, mutta kuten sanottu, niin parhaillaan se on muutamassa tunnissa, ja tyypillisesti puhutaan päivästä 2. No, vaatimukset indikatiivista tarjousta varten.
Eli mitä tarvitaan, jotta me pystytään antaa alustava tarjous rahoituksesta ja lähteä edistämään sit sitä rahoituskeskustelua? No, ensimmäisenä on tietenkin tämä arviokirja tai arviolausunto vakuudeksi tarjottavasta kohteesta. Eli joku arvio tai arviolausunto siitä, että minkä arvoinen se on. Mikäli arviolausunto ei ole saatavilla, ei hätää, silloin me voidaan lähteä ihan liikkeelle siitä, että meille kuvataan sitä vakuutta mahdollisimman tarkkaan. Eli missä sijaitsee, mikä on se kiinteistötunnus tai asunto-osakeyhtiön, mitkä osakkeet, minkä tyylinen se huoneisto on, onko se liiketila, onko se toimisto, onko se asunto. Ja jos on esimerkiksi linkkejä myynti-ilmoitukseen, jos sitä ollaan ostamassa, niin se on tosi hyvä. Yleensä niistä löytää kaikki tarvittavat tiedot, jos ollaan hankkimassa esimerkiksi uutta kiinteistöä yhtiölle. Toinen on totta kai sitten se lainan määrä ja lainan käyttötarkoitus, eli lyhyt liiketoimintasuunnitelma. Paljonko lainaa tarvitaan, mitä lainalla on tarkoitus tehdä. Kolmantena on totta kai tuo toivottu lyhennysohjelma ja laina-aika, eli millä tavoin sitä lainaa halutaan lähteä lyhentää sitten ja kuinka pitkäksi aikaa sitä lainaa tarvitaan. Neljäntenä takaisinmaksu, eli miten laina on tarkoitus maksaa takaisin. Eli onko se kohteen myynnillä, onko yhtiöllä muuta kassavirtaa, josta muodostuu se takaisinmaksu. Se voi olla vaikka mitä, mutta tosiaan sekin tieto on aina sitten tärkeä jo heti alussa, niin voi sitten siihen sopivan lainan lähteä rakentamaan siihen sopivaa lainatuotetta. Ja sitten lainaa hakevan yhtiön tiedot. Yleensä riittää ihan viimeisin tilinpäätös ja siitä saadaan aika hyvä osvitta siitä, että mitä tietoja tarvitaan ja totta kai sitten ollaan aktiivisesti yhteydessä asiakkaan kanssa, mikäli niitä tarkennuksia tarvitaan. Ja yksi, mikä on aina tärkeä kuitenkin varsinkin sijoittajille, on nähdä vähän referenssejä tai nähdä, että mitä kaikkea se yhtiö on aikaisemmin tehnyt. Mikäli niitä ei ole, se ei mitään haittaa, se silti lainan saanti mieltä voi onnistua, mutta mikäli niitä on olemassa, esimerkiksi referenssejä, muutamia kuvia tai linkkejä aikaisemmista projekteista, saattaa löytyä yhtiön kotisivuilta, niin on kaikki sellaista, joka auttaa antaa nopeammin selkeätä kuvaa siitä yhtiön toiminnasta ja rahoitustarpeesta ja parhaillaan nopeuttaa sitä arviointiprosessia. Siinä oli pähkinän kuoressa nyt nämä meidän lainahaku ja mitä lainoja me Estate Gurulla tarjotaan. Ja me voitaisiin seuraavaksi hypätäkin sitten näihin kysymyksiin. Yes, eli kysymys oli tällainen, kun en toimi kiinteistöalalla, voinko silti saada rahoitusta Estate Gurulta? Yes, eli vastaus on kyllä. Voit saada tässä tilanteessa rahoitusta Estate Gurulta. Yhtiön toiminnan ei tarvitse olla puhtaasti rakennuttaminen tai kiinteistöalan toiminta, vaan se voi olla ihan laidasta laitaan toimiala. Eli ei ole niin merkitystä. Voi olla vaikka IT-yhtiö, jolla on vakuuksia esimerkiksi toimistokiinteistöt omistuksessa ja ne haluaisi lähteä jotain isompaa devausta tekemään, isompaa jotain softakehitystä, niin ei mitään, yhteydenotto meille, katsotaan sitten se vakuus ja mikä siinä on rahoitustilanne tällä hetkellä ja mitä me voidaan siihen tarjota. Eli vastaus on tosiaan, että voi saada rahoitusta myös siinä tilanteessa. Yes. Sitten täällä oli tällainen kysymys, kun että kuinka nopeasti lähdette realisoimaan vakuutta, jos takaisinmaksu viivästyy? Mä voin itse varmaan vastata tähän, koska vastaan ehkä enemmän kuitenkin meillä toistaiseksi tästä puolesta, ja sitä varten meillä on toki omat ihmisemme. Mutta ensinnäkin pitää todeta, että mekin ollaan ihmisiä. Me ei olla koneita, ja me ei vaan ja ainoastaan tuijotella niitä lukuja, mitä ollaan tässä aika moneen kertaan pointattukin. Ja käytännössä meitä kiinnostaa tosi vahvasti se, että minkä takia esimerkiksi maksut myöhästyy. Ja toinen on se, että meille kerrotaan avoimesti siitä, että nyt on esimerkiksi maksuviivästystä ja kerrotaan, että mistä se voi sitten vaikka johtua. Koska jos meille ei kerrota mitään ja maksut vaan myöhästyy, niin totta kai meille alkaa syntymään intressi siihen, että me aletaan turvaamaan meidän sijoittajien etuja, mikä tarkoittaa sitä, että sit me lähdetään realisoimaan. Eli tästä syystä mä aina painotan sitä, että ensinnäkin ennen kaikkea sen takia, että ollaan ihmisiä kaikki olettaen nykypäivänä vielä, niin että pidetään se keskusteluyhteys aina auki. Ja sitten mekin katsotaan aina hyvin tapauskohtaisesti sitä, että milloin lähdetään realisoimaan. Käytännössä voi olla, että esimerkiksi jollain saattaa olla kolmekin lainaerää erääntynyt, mutta ei ole lähdetty realisoimaan esimerkiksi sen takia, että me tiedetään, että siellä on projekti kesken. Siellä on vaikkapa rakennusprojekti viimeistelyä vailla valmis esimerkiksi,
ja sitten me tiedetään, että se ei auttaisi ketään eikä hyödyttäisi ketään, että sitä lähdetään keskeneräisenä realisoimaan. Silloin totta kai me ollaan hyvin ymmärtäväisiä, mutta tällaisissakin tilanteissa mä painotan proaktiivisuutta. Eli esimerkiksi jos jo silloin ennen kuin ensimmäinenkään erä on myöhässä, tiedetään, että hei, tämä projekti tulee myöhästymään, niin sellaisessa tilanteessa sitten lainanottaja voi ihan vapaasti kertoa tämän meille, jolloin sitten esimerkiksi lainaa voidaan pidentää, maksimissaan muistaakseni 6 kuukautta taitaa lukea meilläkin lainaehdoissa. Eli sitten totta kai tehdään ikään kuin uusi lainapäätös siihen lainan pidennykseen, että katsotaan, että siellä on kuitenkin fundamentit kunnossa. Mutta käytännössä sitä kautta pystytään varmistumaan siitä, että ne lainat pysyisivät ajoissa. Ja tosiaan, niin kuten mainittua, niin jos on sellainen tilanne, että lainanottaja ei saada yhteyttä ja siellä alkaa vaan eriä menemään sitten perintään tai muuta, niin silloin me lähdetään hieman herkemmin tietenkin realisoimaan. Mutta mekin sitten yleensä kysytään vielä lainanottajalta, jos on sellainen tilanne, että ei pysty esimerkiksi maksamaan lainoja niiden erääntyessä, että miten he haluavat edetä myöskin itse, että tuleeko esimerkiksi jotain toista kautta rahaa, sanotaan niin kuin kuukauden kahden päästä vaikkapa, että on joku toinen projekti vaikka kesken, me tiedetään, että sitä kautta voisi tulla rahaa sitten takaisin maksuun. Niin tämmöisiäkin ihminen ihmiselle neuvotteluja käydään sitten yleensä lainanottajan kanssa. Että tämä on käytännössä se. Ja täällä tuli sitten tämmöinen kysymys, että peritäänkö aikaisesta takaisinmaksusta joku maksu? Yes. Eli tosiaan siitä ei peritä erikseen mitään maksuja. Eli ainoa maksu, mitä siitä tulee, mikäli asiakas pystyy lyhentämään lainaa ennenaikaisesti, sanotaan vaikka, että on 12 kuukauden laina, ja asiakkaalla tulee tilanne, että vaikka 4. kuukauden kohdalla asiakas haluaisi maksaa sen lainan osittain tai kokonaisuudessaan pois, niin me lasketaan sille päivälle, kun se tilityy tai se tilitetään, eli se maksu tehdään meidän sijoittajille, niin siihen hetkeen asti korot, ja that's that. Eli jäljelle jääneestä tästä ei makseta korkoja, ja sitten niin mikäli tässä lyhennetäänkin esimerkiksi puolet lainan määrästä, eli sanotaan, jos on 100 000 euron laina ja sitten lyhennetään 50 000 euroa, niin se loppulaina ajalle, eli se mitä sinne jää, se 50 000 euroa, niin se korko lasketaan sille, ei sille 100 000 eurolle. Eli siinä mielessä on joustoa, ja tosiaan takaisin maksusta ei peritä mitään erillisiä kuluja sitten, ellei erikseen ole sovittu lainasopimuksissa. Mutta tällä hetkellä, kuten sanottu, niin minimikuukausikuluista on 0. Ja tämä on ollut koronasta ymmärtääkseni johtuen, yhtiö halusi tällaisen ratkaisun tehdä, ja se on ollut sijoittajille hyvä ratkaisu ja lainanottajille ratkaisu, niin enää mitään syytä, miksi se sitten siitä muuttuisikaan. Sen sijaan ollaan joskus nähty alalla, että joitain rankaistaan melkein siitä, että maksetaan ennenaikaisesti takaisin, mutta me päinvastoin halutaan kannustaa siihen, että maksetaan ennenaikaisesti takaisin. Kuitenkin korot on korkeammat ja muuta, niin kyllähän se jättää enemmän katetta myöskin yritykselle, että pystyy maksamaan esimerkiksi aikaisemmin takaisin. Että jos siihen on monta vaihtoehtoa, välillä on sillä tavalla, että projekti valmistuu ennenaikaisesti, niitäkin on nähty. Joskus on esimerkiksi saatu, jos on vaikka siltarahoitus otettu 18 tai 24 kuukaudessa jopa, ja ollaankin sitten saatu pitkäaikaisempi pankkirahoitus, 20 vuoden pankkirahoitus, niin ei siinä ole mitään järkeä silloin pitää kovempi korkoista lainaa, jolloin sitten esimerkiksi voi olla niin, että pankki sitten maksaa kokonaan meidät pois siinä välissä. Ja se on meille ihan totally fine, ihan loistava business case silloin kaikin puolin kaikille. Ja näinhän se kannattaakin tehdä. Kyllä. Et tässä me tullaan ehkä just siihen ytimeen, että miten Estate Guru toimii markkinoilla, niin me halutaan tarjoa sijoittajille matalan kynnyksen pääsy kiinteistövakuudellisiin kohteisiin kiinteällä korolla. Ja kun noita meidän numeroita katsoo, suosittelen tutustumaan estateguru.co-sivuilla tarkemmin tähän meidän toimintaan. Siellä näkyy avoimesti meidän koko lainaportfolio. Eli minkä verran on lainettu, missä maissa, mikä on keskimääräinen korko, mikä on keskimääräinen lainamitta. Kaikki tämä tieto on jatkuvasti 24/7 saatavilla meidän kotisivuilla. Ja palatakseni tähän, niin me halutaan tarjota sijoittajille niin kun pääsy kiinteistösijoittamiseen matalalla kynnyksellä, mutta samalla totta kai me halutaan tarjoa meidän lainanottajille joustava rahoitusratkaisu, jolla ne pystyy viedä niiden yhtiöä ja kehittää niiden toimintaa eteenpäin. Ja niin kun tämä on osana sitä koko ajatusta, minkä takia tämä yhtiö on olemassa ja minkä takia se menestyy. Eli omalla tavalla niin kun monet miettii sitä kysymystä, että no on kovat korot suhteessa pankkirahoitukseen,
rahoitukseen kyllä, mutta mä en itse näe, että me kilpaillaan suoranaisesti pankin kanssa, vaan päinvastoin me ollaan yksi siellä ratkaisun tarjoajista silloin, kun pankin kyky ei välttämättä löydy. Ja jossain tapauksissa se ei välttämättä ole se, että kun olisi rahoituskelpoinen kohde, se voi olla puhtaasti nopeudesta kyse. Eli jos tulee hyvä kohde vastaan markkinoilla, tiedetään, että se on kiinnostava, niin se voi olla päivistä kiinni se. Ja silloin, jos aloitat lainahakuprosessin, niin ei ole ihan hirveän montaa ihmistä, ainakaan mitä Etelä-Suomen yrittäjien kanssa on jutellut, joilla on niin kuin puhelinsoiton päässä se rahoituspäätös heti tarjolla. Eli tässä näkyy se. Ja itse mä näen vahvasti sen, että yksi tärkein paikka, jossa me tarjotaan ratkaisua, on juurikin yhtiöt, jotka tekee sitä askelta, että ne haluaa kasvattaa niiden toimintaa. Eli voi olla, no esimerkkinä yksi omista asiakkaista, niin he tekevät tällaisia rivitalokohteita, 4-6 asunnon pitkälti, ja ne haluaisivat siirtyä vähän isompaan tuotantoon. Pankin suhteet erittäin hyvät, pankista ne saa usein rahoitusta esimerkiksi siihen tonttiin ja muuhun sitten sen hankkeen aikana, mutta sitten kun me ruvetaan kasvattaa sitä toimintaa, eli sitten kun otetaan se tuplasti isompi hanke tai tuplasti isompi projekti, niin se voi olla, että silloin siinä vaiheessa siellä paukkuu tietyt kriteerit esimerkiksi tai limitit tai muuta, jotka vaikuttaa sitten siihen, että pankki ei pysty siihen tarjoamaan ratkaisuun. Ja tämä on täydellinen esimerkki siinä, missä me voidaan tarjota se ratkaisu. Eli sitten ei muuta kuin soittoa meille, me katsotaan siihen tarjous, katsotaan siihen rahoituskokonaisuus, ja mikäli se on esimerkiksi, että pankki on valmis lähteä siihen mukaan, kun valmiusaste ylittää 70% tai mitä lienee, voi olla hankkeita, että sitten kun rahoituksen vaatimukset täyttyy, että siinä on alustava RS-päätöskin, niin me voidaan toimia siinä alussa rahoittajana tonttia vasten, jotta se hanke saadaan jo käyntiin. Koska kuitenkin raha on aikaa ja aika on rahaa. Ja jos sulla on työmiehiä, jotka istuu ja sä maksat niistä palkkaa ja sä et saa uutta projektia aloitettua, niin se ei tuo niin kuin yhtiölle mitään eteenpäin, eikä se ole varmasti niille työntekijällekään kiva tilanne. Eli omalla tavalla niin kuin se, että saadaan mahdollisimman hyvin optimoituu se yhtiön jatkuvat hankkeet, että niitä on olemassa, että niitä tulee lisää, niin nämä on just ne, joissa me voidaan tarjota sitten hyvinkin nopeasti ja joustavaa ratkaisua. Just näin. Ja se, mitä on paljon, kun ollaan puhuttu laina-asiakkaiden kanssa, niin ollaan huomattu, että sieltä enenevässä määrin nousee esimerkiksi semmoinen, että yhtiöt, jotka on aiemmin ollut RS-järjestelmässä, eli mahdollistaa sen, että esimerkiksi kohdetta voidaan sitovasti myydä jo rakennusaikana, niin nykyään ne, jotka on aiemmin siellä ollut, ei välttämättä enää pääsekään, koska pankkien kriteerit on tiukentunut niihin. Ja sitten toinen on ihan se, että kun me ei enää eletä siinä 90-luvun lopun pankkimaailmassa, eikä edes 2000-luvun alun pankkimaailmassa, milloin rahaa pystyi kantamaan melkein niin paljon ulos pankista kuin vaan jakso kantaa, vaan eletään 2020-lukua ja 2021 vuotta, niin huomataan ainakin meidän asiakkaissa, että voi olla, että pankit on suorastaan nihkeitä siihen lähtemään niihin hankkeisiin samalla tavalla mukaan, mitä ne lähti aiemmin, vaikka ne pankkisuhteet olisikin kunnossa. Ja vaikka se yhteyshenkilö haluaisi sen ratkaista. Eli me tullaan tähän, että tässä on Suomessa varsinkin on isompi muutos tapahtumassa tällä rahoitusalalla, ja se näkyy ihan suoraan myös meidän kasvuluvuissa. Tämä koskee myös Eurooppaa yleisesti. Että pitää muistaa, että finanssikriisi ja sen jälkeiset Basel-säädökset, jotka on erittäin tärkeä kaikkien kuluttajien ja yritysten puolella, että niitä on ja näitä vakavaraisuusvaatimuksia on, niin kuitenkin todellisuudessa rajoittaa pankkien kykyä rahoittaa asiakkaita. Eli ne joutuu valikoimaan siellä sitten asiakkaita, joita ne rahoittaa. Ja valitettavasti ainakin Suomessa, mitä itse olen saanut feedbackia asiakkaalta, niin se tuntuu kohdistuvan pieniin ja keskisuuriin yrityksiin. Et pörssifirma toki saa rahoitusta vähän eri tavalla, mutta ei sitten, jos sulla on 10 hengen firma ja liikevaihtoa vaikka pari milliä vuodessa, niin se on kaunis ajatus, että me kaikki saataisiin niin kuin pinnan korolla tuolta niin kuin lainaa niin kuin pankista, mutta se todellisuus vaan ei vastaa sitä, ja en näe mitään tilannetta, jossa se tulisi helpottua lähivuosina, huomioiden varsinkin korona, tämänhetkiset velkaantumiset, paljonko pankit on tukenut, ja on tärkeää, että he ovat tukeneet yhtiöitä ja yrityksiä, mutta kuitenkin niin tämä on selkeä paine siirtyä yksityisille markkinoille, mikä on varmaan yksi syy myös, miksi tällainen joukkorahoituslaki on EU:ssakin aika pitkällä parhaillaan käsittelyssä. Eli ehdottomasti, jos rahoitustarpeita on, ja vaikka olisi pankkisuhteet hyvin, niin kannattaa ottaa meihin yhteyttä, kysy, mun yhteystiedot on sekä netissä että tässä saatavilla, ja
jos on jotain kysyttävää, niin ei muuta kuin soitto. Katsotaan, mitä me voidaan tarjoa, ja siitä sitten se lähtee. Yes. Näin. Siinä taisi olla kysymykset tähän mennessä. Eli niin me halutaan tietenkin kiittää paljon teidän ajasta. Hienoa, että osallistuitte. Ja me todennäköisesti tullaan tekemään tästä joku kooste. Eli tulee jatkoskin olemaan saatavilla todennäköisesti tosiaan Estate Gurun YouTube-kanavalla. Ja tosiaan rahoituksesta, meidän toiminnasta ylipäätänsä, löytyy tosi kattavasti meidän kotisivuilta estateguru.co. Ja mikäli on rahoitustarpeita ja haluaa lisätietoja, niin mulle voi soittaa tosiaan noihin tuohon mun numeroon, joka on nähtävillä meidän kotisivuilla, sekä oli tässä presentaation aikana, jos haluaa, niin sitten voi ottaa vaan yhteyttä vaikka ihan meidän nettisivujen kautta tai LinkedInistä. Eli LinkedInissä näkyy myös mun tiedot. Ja kuten sanottu, niin Matti maajohtajana hoitaa tätä kokonaisuutta aika paljon yhtiössä kaikkea muuta toimintaa, ja mä keskityn taas sitten niihin lainaneuvotteluihin. Eli oikea taho, jolle soittaa, on minä. Ja mä toivotan teille oikein hyvää viikon jatkoa sinne, ja kiitos paljon teidän ajasta. Yes. Kiitos munkin puolesta.